Welcome, tervetuloa! Willkommen, herzlichen Glückwunsch! Tervetuloa Videopukin joulukalenteri ja partakin putoo perkele, kun on 7. päivä joulukuuta ja nyt aukeaa 7. luukku videojoulukalenterista, joten älä mene pois ruudun äärestä! Viime jaksossa unboxasimme 7.6. luukusta, itsenäisyyspäivän luukusta, tämän tämmöisen monsterifilmi, jonka on julkaissut Arrow Video Blu-rayllä. En ole vieläkään kerennyt katsomaan tätä elokuvaa, mutta ainakin mielenkiintoiselle se näyttää kyllä tämmöisen vähän uudempi trilleri tässä kyseessä. Ja nyt sitten herääkin kysymys, mitä mahtaa olla luukussa numero 7? Ainakin koosta päätellen ollaan jälleen palattu VHS:n pariin. Siinä on katsoja Jyri sitten pistänyt hienoon pakettiin nämä jokaisen näistä luukun, että tää oli todellinen yllätys Videopukille sitten, että tuli tämmönen katsojan lahjattoma joulukalenteri sitten, että muuten en olisi tänä vuonna joulukalenteria varmaan tehnyt sitten, koska perkele sentään, Pukilla on saakeli perkele niin perkeleesti tekemistä, niin näissä aina tämmöisessä, jos 24 videoa tekee yhden kuukauden sisään, kyllä siinä on vähän katsoja, kyllä siinä on vähän tekemistä. Mutta katsotaanpa nyt sitten tämä luukku, mitä meillä löytyykään, mitä se voi olla, voiko tämä olla jotain herkkua vai onko tämä, oi, Pukilla menee pasmat sekaisin, satana. Yön kuuma syke, oho. Night Rhythms. Joo, Pukki tykkää tästä kannesta kyllä erittäin paljon. Mutta se on sanottava, että Pukilla sattuu olemaan tämä kyseinen elokuva jo hyllyssä sitten kyllä. Yön kuuma syke ja sitten nää on näitä. Nää on juuri sitä itseään, eli just tätä suoraan videolle kuvattua eroottista thrilleriä, jota sitten suollettiin ulos videovuokraamot täyteen siinä 90-luvun alussa ja puolivälissä sitten. Tämä on vuodelta 92. Ja mainittavaa on se, että tämän elokuvan on ohjannut semmonen äijä kuin Gregory Hippolyte, mikä on paremmin tunnettu Gregory Darkina sitten tuolla aikuisviihde puolessa sitten. En tiedä, Pukkihan näistä asioista ei tiedä yhtään mitään. Tontut ovat kertoneet nämä tämmöiset asiat sitten, että Gregory Dark on kovan luokan aikuisviihden vääntäjä. Ja ilmeisesti sitten tämän Boke-tuotannon lisäksi sitten 90-luvulla valtasi alaa sitten myös näissä eroottisissa thrillerimeiningeissä sitten. Tässähän on ihan hyvät näyttelijätkin myös. Tässä on Martin Hewitt, Sam Jones, eli toi Flash Gordon, ja sitten David Carradinekin on pienessä roolissa sitten, ja Tracy Tweed, lieneekö Tracy Tweed sukua Shannon Tweedille, sitä en tiedä. Ja mainitsinko jo, että tämä on hyllyssä, mutta sitä, siis en ole näitä filmejä katsonut. Näitä on siis itse asiassa useampikin kappale näitä tää Gregory Hippolyte-elokuvia, mitä Showtime julkaisi sitten tässä eroottinen thrilleri aliotsikon alla sitten. Luetaan tästä sitten, mitä tässä lukee, että Nikillä on radion kuumin ääni, hänen keskiön puhelinohjelmansa toimii seksin nälkäisten naisten kohtauspaikkana. Nick tietää, kuinka saada naiset hehkumaan, ja naiset rakastavat häntä. Tämä kuulostaa ihan Videospace Liveltä kyllä. Mutta miehet vihaavat! Edelleen Videospace Live. Eräänä iltana tulee radioasemalle häpeättömän kaunis nainen. Hän haluaa antautua Nikillä. Videospace Live. Tässä ja nyt. Nick täyttää pian hänen toiveensa ja huomaa pian pakenemansa henkensä edestä syytettynä murhasta. Edelleen ihan kuin Videospace peruslauantai-live, eli tulehan katsomaan sitten parin päivän päästä sitten uutta live-lähetystä sitten kyllä. Mutta joo, hei, tässä oli tämmönen ja valitettavasti nyt en parempaa arvioa osaa tästä elokuvasta sanoa muuta kuin se, että kansihan puhuu kyllä puolestaan, että ei sitä pidä mitään niin kuin epäilystä heittää sinne. Kiitoksia sinne Jyrille sitten kyllä todella paljon ja kiitoksia kaikille kanavan tilaajille ja jäsenille ja kiitos siitä, että jaksoit katsella tämän jakson joulukalenteria. Huomenna sitten taas uudet kalenterikuviot sitten kehiin, joten tältä erää ja vietähän hyvää loppupäivää sitten ja joulun odotusta sinne sitten. Moro!